vain tarvitaan ja lankaa. Twilight saa puvun, jonka itse valmistan. Värin valitsin sopivimman, istuvuuden parhaan varmistan. Laulaessa työ käy joutuisasti, jatkaa voisin vaikka aamuun asti. Näin puvun Twilight saa. Katsotaan, mitä vielä puuttuu. Kaulukseen korukivikirjailun mä teen. Asiakastyylin uuden vietää, vaikei voi hän muodikkuutta sietää. Silti hieman häntä koulutaan, tyylikkyyden hälle varmistaan. Sen Applejacksissa. Niin helppo on tää, on väri tää Pinkie Pie. Fluttershy tyyli tää on, sen mielessä ei näen, ei kai se ole mauton. Räikeää, mutta silti hauskaa. Solkittaa, onko mitään sievempää? Sopia sen täytyy kampaukseen, vielä pienen taikan siihen teen. Vaikka huomioon tää helma vei, linjat Rainbown kärsi ei. Tän puvun Rainbow saa. Mittailen, leikaten, YKK, kokeillen, prässätään, ommellaan. YKK, hiljaa vaan, näin puvut valmiit.